Bratislavassa Slovakia ja Tanska vastakkain. Juuri Tanska tullut täysilukuisiksi, kun Mats Christensen karkaa läpi ja Jooni laittaa kiekon maaliin. Tosiaan juuri ennen tätä Slovakialla oli ylivoimatilaisuus ja Tanska tuli täysilukuiseksi juuri ennen tätä maalia. Näin tässä merityksettömässä ottelussa Tanska ottaa 1-0 johdon. Slovakia ylivoimalla. Tanska johti tässä vaiheessa 1-0 peliä. Marian Hossa tuo kiekon alueelle. Viivalla Marian Gaborik. Hossalta loistava syöttö Pavel Demitralle, mutta Tanskan maalivahti Patrick Galbraith torjuu tämän tilanteen. Tässä vielä uudelleen tuo Demitran paikka ja näette, että puolimaalia ammuttaa tyhjyttään. Saman ylivoima-aikana Tanskalla paikka. Mikael Bödgerille pelataan näyttävästi tilanne ja veto lähtee. Jaroslav Halak ei tiedä hetken, missä kiekko on, mutta pystyy kuitenkin torjumaan. Herran puolen välin tienoilla Slovakia jälleen ylivoimalla. Kakkos ylivoimaviisikko on siellä, saa pelin painettua Tanskan päähän. Milan Jurčina viivalla. Miroslav Satan syöttää, Jurčina ampuu ja maali edessä on Josef Stümpel ohjaamassa. Näin konkari tasoittaa yhteen. Kisa-isännät saavat hieman lohtua vaikeaan turnaukseen ainakin tässä vaiheessa. Lubomir Wisnowski ei muuten pelaa tässä ottelussa Slovakian paidassa, kuten eivät pelaa myöskään hyökkäjät Lubos Bartecko ja Ladislav Nagy. Siinä vielä Josef Stümpelin taidon näyte. Erän lopulla Slovakialla hyökkäyspään aloitus. Ja jälleen kiekko on maalissa. Miroslav Satan kiertää Tanskan maalin. Sieltä lähtee viivalta Josef Stümpelin aloitusvoiton jälkeen. Laukaus, sen laukoo Ivan Majeski. Ja irto kiekossa Satan. Ja ei aivan Galbraith ole tässä tilanteessa hereillä. Tässä näette, hivenen ylitorjuu Galbraith tuota ensimmäistä tilannetta ja takatolpalle jää sen verran tilaa, että Satan pystyy sen hyödyntämään. 2-1 on tilanne avauserän jälkeen. Slovakia tulee vahvasti toiseen erän alkuun. Stefan Rusicka nousee maalipaikkaan. Patrick Galbraith torjuu Miroslav Satan irtokiekossa, mutta yritys kilpistyy tolppaan. Toista kertaa irtokiekkoon Slovakia ei pääse tässä enää. Sitten Stefan Lassen, Tanskan pelaajista. Kiekossa maalin takana luokaton syöttäjä Branko Radivojevic pääsee maalipaikkaan. Viimeistely kuitenkin ontuu, laukaus ohi. Tilanne jatkuu edelleen. Tanska pääsee tästä vastahyökkäykseen. Niklas Hart, toisella lailla Kirill Starkov. Uudelleen Hart, mutta Jaroslav Halak ei ole tässä tilanteessa yllätettävissä. Tässä vielä Hartin veto, joka menee hivenen ohi. Sitten Tanskan Mats Bödger kiekossa. Marian Hossa riistää kiekon. Sinne syöttöviivalle. Martin Styrbak lataa semmoisella voimalla, että Patrick Galbraith torjuu tuon kypärällään ja kyllä kipeää tekee. Galbraith keräilee itseään siinä noin minuutin verran ainakin. Tuon veron jälkeen tulinen on Martin Styrbakin veto kyllä. Mutta tästäkään ei siis Slovakia maalia saa aikaan. Niin kuin näette, niin tuohon kypärään tuli fyysistä vauriotakin tuon veron seurauksena.
Sitten erän lopulle Marjan Hossa jälleen kiekon riistohommissa tällä kertaa Filip Hersbyltä. Sitten Hossa sinne takatolpalle Pavol Demitralle, mutta Demitra epäonnistuu viimeistelyssä. Kiekko pomppii hivenen, mutta ei ole Demitra tyytyväinen tilanteen jälkeen. Vielä erä viimeisellä minuutilla Demitra pääsee uudelleen maalipaikkaan. Veto kuitenkin Patrick Kalbraittia kohti. Ja sitten tuon tilanteen jälkeen siellä pieni vääntökin Tanskan maalilla. Miroslav Chatan ja Jesper Jensen vääntävät urakalla. Yleisö elää hyvin pelissä mukana, vaikka tosiaan panoksia ei enää ole. Hidastus osoittaa, kun Kasper Jensen Tanskan puolustajista sulkee kiekon hanskaansa ja estää. Slovakia tulee väkevästi heti kolmannen erän alkuun. Marjan Gabori kantaa kiekon keskialueella Marjan Hossalle. Hossa tulee läpi tuon Tanskan puolustuksen ja yllättää pienestä kulmasta maalivahti Patrick Galbraithin. Tilanteen käynnisti maalivahti Jaroslav Halak, joka saa myös syöttöpisteen osumaan. Tässä nähdään, kuinka Tanskan puolustus jää telineisiin Hossan kanssa. Eikä Galbraithkaan ole ihan parhaimmillaan tässä tilanteessa. Sitten erän puolessa välissä samanlainen pistohyökkäys Dominik Granat keskelle. Mihal Hansus laitaan ja sieltä lähtee Richard Chednikin laukaus. 4-1 maali ja se on viimeinen Slovakian otteluiden maali näissä kisoissa, jota kotiyleisö pääsee tuulettamaan. Chednik, joka oli myrskyn silmässä ennen kisoja, kun hän lähti Slovakian leiriltä kesken pois, palasi sitten kuitenkin takaisin ja saa maalitilisäkin viime hetkellä auki. Hidastus osoittaa, että kiekko menee Stefan Lassenin housujen kautta maaliin. Slovakia voittaa 4-1 ja on E-lohkon 5. Tanska puolestaan 6.